Saa tulla tänne ihan lähemmäksikin. Herramme Jeesuksen Kristuksen käskystä, oman uskosi ja tunnustuksesi perusteella, kastan sinut, rakas ystäväni Tommi. Kastan sinut Jeesukseen Kristukseen, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Rakas Jeesus, kiitos siitä, että sinä olet erityisellä tavalla kuljettanut Tommia läpi koko hänen elämänsä. Herra, rukoilemme, että Jeesuksen Kristuksen sovitustyö, hänen ristin kuolemansa ja ylösnousemuksensa sekä se häneltä saatu ilo, joka saa olla päivittäin läsnä Tommin elämässä, voisi olla hänen voimanaan ja siunauksenaan. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, valistakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Saako Herra siunata meitä jokaista, jotka olemme saaneet kokea saman kutsun kuin Tommi ja vastaanottaa kasteen täällä. Ja jos on joku keskuudessamme, joka harkitsee sitä, niin Herra siunatkoon sinua sen päätöksen suhteen. Me saimme koko kevään viettää oikeastaan Tommin kanssa yhdessä keskustellen ja Jumalan sanaa lukien. Ja ne oli antoisia hetkiä.
Tämä ei ollut ensimmäinen kaste tässä rannassa. Viime syksystä lähtien olemme saaneet viettää täällä kastejuhlaa ja Kopunrannassa saimme viettää juhannuksena kostejuhlaa, jossa Pia sai vastaanottaa kasteet. Näin yllättäen saanko pyytää sua nostaa kättä, Pia? Eli nyt antakaa halit sitten Tommille ja Piallekin saa antaa. Ja Herra siunatkoon. Nyt kun ollaan vähän oltu tässä liikkeellä, voimme nyt vielä saada keskittyä saarnaan. Ja sen jälkeen on runsas ateria. Kaikki on tervetulleita ruokailemaan. Ja siellä.